59. No niin, mä sanon Kallelle, että minuutti, josta se vaihtuu, niin voidaan sitten lähteä. Onks tossa äänet päällä? Joo, ei se mitään. Kalle, minuutin kuluttua lähdetään sitten. Kello on 16 yli, eli 45 sekuntia allekin. Siis todella 8.59.25 on virallinen aika. 8.59. Tää on silti ihan tosi, eikö tää hyvä ottaa mieltä, että kello on 8.59. Se on ihan totta. No, mä nyt ollaan valmiudessa, mikä 10. Joo, mutta niin kuin siis sieltä lähti kaikenlaista muuta. Kyllä. Joo, olen pikkalla kavalla.
ainakin mä oletan, että on, koska oli tulossa. Ei kautta. Lopputulos. Yeah.
todistus on vielä tyhjistetty. Niin se on vielä niinku parikymmentä euroa kapeampi. Toisaalta sinne lähtee joka toivottavasti saattaa olla vastaava. Jos vai sit pitkiä näitä, niin tota, saattaa olla paskaa niin paljon siskoa, että se saattaa olla siskoa. Siis kyllä muistan, että sitten pari täällä veisillä on siis tehtävä. Jos tokkaan kulmaa. Tai löytynyt. Joo, ei ole iso maa. Meni sitä poikkeusvaltaa puhdistamaan ihmiset. Ja poikkeusvaltaa sitä puhdistaa vaihteiden välistä, että sitten sitäkin voitaisiin käyttää, jos äänikkiä taas tulee. Niin se on sitä rikkoa punaksi esiin. Joo. No Mikko, kun tuo esimerkiksi onneksi käytössä, niin ei tullut pitkä. Kyllä se polttaisi kotiin. Ei ole vaan ottanut reittensä tuossa tilanteessa. Se on siellä, että painoista kestää.
Joo. Mä voin sanoa sulle sit mihin kohtaan jätetään, niin tota... Mä en tiedä, mulla kyllä siitä mitään järkevää käsitystä on, mutta jos nyt siihen loppupäähän johonkin, että toi toinenkin pääsee nyt mitä täällä kasilla kannattaa ajaa? Kasilla tää rupeaa ajaa niinku vuosikaudet. Hienot suunnitelmat Marjatramilla piti mennä. Ja... ota vielä joku 5 metriä sitten johonkin tähän näin. Siis tää on. Joo, tää on hyvä. Se jää nyt Nippolän päälle toi peräsuuri piirteessä. Meillä sä vielä vähän eteenpäin. Ei, no jos se nyt sitten olisi kiva, että se on... Sitten. Se on
kasilla, jotta lumipallon siivätkin kaarteessa. Voi edelleen viivitystä. Sitten edet tasan eteenpäin viivitystä. Jos on nopeudelle olettiin, että kutsi käytössä, niin vasta kolmannella kerralla olisi pakkoraa. Onko tää hyvä kohta? Tää on varmaan ihan hyvä.